Terve. Tässäpä on minun lahjaksi saama kirves. Olin silloin 8-vuotias. Tuonkin minun ukki teki minulle. Oltiin isän ja ukin kanssa rankametässä, niin ne pitempivartiset kirvet olivat aika vaarallisia. Sen takia sain tuommoisen vähän niinku kätevämmän kokoisen, kun tästä katsoo, niin tämä on vähän näppärämmän kokoinen semmoiselle 8-vuotiaille. Muissa kirveissä, kun oli varsineen, niin melkein saman mittainen kuin minä silloin, niin niillä oli aika vaarallista huitoa siellä metässä, kun karsi niitä rankoja. Tämmönen näin. Punaisia viinimarjoja näyttää tulevan aika hyvin. Näitä on vähän käyneet linnut verottamassa, mutta minkäs teet? Se on luonnon kiertokulku vähän semmoista. Aika hyvin näyttää tulevan näitä mustiakin viinimarjoja. Eipä siinä, pitää tehdä niistä mehua ja osaan sitten laittaa vaikka sokerissa rasiaan, niin eipä tarvitse paljon niitä vitamiinia soitte sitten apteekista ostella. Hyvältä näyttää myös karviaisten osalta. Näitä kun laittaa sitten pakkaseen tai tekee näille jotain mitä muuta keksii hilloa tänään, niin silläpä on hyvää ja on muuten terveellistä ja tosiaan kotimaista.